Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa on mielenkiintoista, kun Kreikka on siirtymässä 6-päiväiseen työviikkoon. Ja meillä Suomessa tämä vihervasemmisto on jo pitemmän aikaa, kun ei oikein mitään ole sanottavaa eikä mitään suunnitelmia mihinkään, niin ehdottaneet, että siirryttäisikin 4-päiväiseen työviikkoon Suomessa, että porukka lepäisi ja näin poispäin. Kyllä siinä aika paljon voisi käydä niin, että ei levättäisi, vaan vedettäisiin aika hurjaakin elämää ainakin osa, koska olisi monta päivää siinä, niin siinä voisi kännätä ja muuta ja kerkeisi vielä toipua. No näin varmaan kaikkien kohdalla ole tietystikään, mutta kyllä se lisäisi ongelmia. Siis ylipäänsä ollaan nyt sitä mieltä, että työ on nyt joku sellainen asia, jota pitäisi tehdä mahdollisimman vähän. Eihän se voi olla niin. Töitä on tarkoitus tehdä, sanotaanko, hyvin merkittävästi. Meidän tarkoitus olla hyödyllisiä yhteiskunnalle, sille työnantajalle, työpaikalle ja kaikkea sellaista. Nyt tämä julkaistiin tällainenkin tutkimus, joka tehtiin Britanniassa. Ja siinä nyt oli tietysti nämä työväenliikkeen, jotka nyt haaveilee pääsevänsä hallitukseen ja valtaan. Ja mielipidemittausten mukaan näin olisi käymässä. Ja sitten on tämmöinen maailmanlaajuinen vihervasemmistosta vaikutteita saanut järjestö, joka kannattaa tätä 4-päiväistä työviikkoa. No siihen otettiin pieni määrä yrityksiä ja kaikki ne, jotka siihen osallistu, tiesi, että nyt kun antaa hyvän pointsit siitä puolen vuoden kokeilusta, niin sitten siitä on niin kuin hyötyä niin, että sitten voitaisiin tämmöistä saada lisääkin. Ja joka tapauksessa on se ideologinen tarkoitus tässä hommassa, tarkoitushakuisuus. No tilannehan on se, että ei puolen vuoden aikajakso ole riittävä selvittämään jotakin tällaista. Sitten sieltä hyvin varovasti sanotaan, että jotkut koki, että työtaakka lisääntyi, kun piti tehdä 5 päivän työt 4 päivässä. Ja totuushan on se, että kun tämmöinen, jos siirryttäisiin 4-päiväiseen työviikkoon, niin ei siinä mitään 5 päivän työviikkojan töitä enää tehtäisiin. Asteittain se luisuisi siihen, että se on paljon vähemmän, mitä sitä töitä sitten viikon aikana saadaan aikaiseksi. Ja on ihan ilman muuta selvää, että monissa ammateissa niin ei sitä voi niin kuin olemalla pois parantaa työn tuottavuutta. Eihän se millään käy. Jos tuotantolaitos seisoo tai jotain sellaista, niin eihän sillä mitään tuottavuutta ole. Joka tapauksessa nämä on sellaisia asioita, kun pitäisi työtä tehostaa niin, että saataisiin tuloksia ja järkiperäistää niin, että semmoiset pullonkaulat ja ongelmat. Siis työpaikoillahan työviihtyvyys on hyvin suuri ongelma, koska työpaikoilla on henkilöitä, jotka aiheuttaa, jos ei nyt harmaita hiuksia, niin ahdistusta ja kaikkia koko porukalle. Ei sieltä ole kuin yksi tämmöinen inhottava tyyppi, ilkeä, pahantahtoinen ihminen, joku tällainen, joka on katkera jostakin, niin se laskee koko sen työpaikan työilmapiirin. Eli toisin sanoen se, mihin pitäisi keskittyä, on se, että näiden ongelmahenkilöiden, että ne poistettaisiin sieltä työpaikalta, ainakin niissä työpaikoissa, missä he välittömästi voivat häiritä toisten työtä. Heille voi sitten etsiä semmoista jotain itsenäistä tai jotain työtä, jos heistä siihen on, jossa he eivät pääse toisia häiritsemään, nokittamaan ja aiheuttamaan toisille kärsimystä. Kyllä se näin on, että jokainen meistä tietää, että se työpaikalla se ei ole se palkka, ei työaika, eikä se ratkaiseva, vaan se, että siellä on mukava tehdä töitä. Että ne inhottavat tyypit olisi sieltä poissa tai he pystyisi ilkeilemään. Sitähän se todellisuus on. Se on tämä vihervasemmiston, kun ei heillä oikein mitään ole,
niin pitää näitä ajaa näitä huumeita ja sitten lyhyempää työaikaa, että kerkee käyttää huumeita vähän enemmän. Ja nyt sitten tosiaan, että nuorisolle ajetaan sitä, että heidän tarvitsisi tehdä töitä ollenkaan, yhteiskunta maksaa, olisi viulut. Ja se on kyllä aika ihmeinen yhteiskunta, jos sellainen pystyy maksamaan ne viulut, jos ei ole työntekijöitä. Jonkun täytyy ne rahat tienata, jotta toisille voidaan maksaa sitten etuuksia ja huolehtia heidän pärjäämisestään, jos eivät he itse pärjää. Mutta kyllä lähtökohta varmasti pitäisi olla aina, että ihminen itse pärjäisi ilman toisten apuja mahdollisimman pitkälle. Ja se, että pitäisi löytää sellainen ilmapiiri, jossa ollaan yhdessä rakentamassa yhteistä, sanotaanko, kotia, tätä kansankotia. Sitä se isänmaallisuus on, että yhdessä rakennetaan, yhdessä viedään asioita eteenpäin oman kansan ja maan hyväksi. Kiitos teille paljon. Tilatkaa kanava, kommentoikaa, yläpeukkua voi antaa ja ennen kaikkea levittäkää tätäkin videota. Kiitos oikein paljon ja kaikkea hyvää. Hei hei!